No tässäpä on valtava ja hauskan näköinen mätäs, johon tulee näköjään tommoset keltaiset kukat. Eagle-kinster. Aivan valtava. Ja siinä sitten hienosti tämmönen pellavakukka. Ja tuolla on jotain tosi tosi ihanaa pinkkiä. Olisikohan se ollut se saponaria? Geranium. Ihana ruusuke. Tässä on niinku pyreneitten kasveja. Onko tämä joku globulaaria? Myös tämmönen oikein kunnon matto tässä kiveen ympärillä. Oi, ja tuolla kauempana jotain aivan mahtavaa sinistä.